Remo täällä, ja bageroidaas jälleen kerran, sillä vastaan asettuu Bounty kautta Vager-sarjan osassa 12 ja kolmannes Vagerissa X-Jorse. Voi, pelottavan näköinen heti tuo avatar, tai no PS4, kun ollaan, niin mitä avatareja, siis ihan kunnon profiilikuviahan ne nyt on tässä vaiheessa. Kattokaas tässä näin näitä statseja. Vagerin vastaan asettuu nyt sitten siis 54 ykköstivarin arvioiden voittoprosentit novella omaava äijä, jolla on 3 liigamestaruutta. Tommosilla statseilla. Elikkä jos te mietitte, että 5-2 oli edellinen, sillä oli 48%, jotenka nyt on oletettavissa astetta vaikeampi vastus, kun joukkuekin on astetta vaikeampi, sanoisin kyllä ihan kaikella kunnioituksella, mutta täältä löytyy jotain 91, Seikin, Kopitar, Moby, Kadro, Hoffman, Pavelski, Bossi, joku Kapanen, Jiru, Nykvist, Turri, Stepan, Lucic. No, joka tapauksessa niin tästä näin lähdetään vageroimaan siitä huolimatta, että millaisen periaatteen tämä joukkue omaa sen kasaamisen suhteen, kun siellä on Ekman, Larsson, Sattenkirk ja Josin, Giordano, Barry, Myers. Mutta sen sijaan, jos voitto rapsahtaa, niin tämä voisi tulla tilille. Popov siinä vielä lisänä. 50 tonnia linjalla jälleen kerran tässä vaagerissa. Ja jos koittaa se tappion karvas kalkki, mikä voi olla mahdollista. Liigamestari kuitenkin siis kaiken kaikkiaan vastasi tässä näin niin. Tänne lähtee kapteenikorttien lisäksi muultakin sitten 50 tonnia. Mutta lopputulos tullaan selvittämään vain tämän pelin perusteella. Moi. Tere sinne vaan. Hyvä, että saat kaivettua mikin. Kyllä virkistää. Ja kaiken kaikkiaan niin tulit kyselemään näitä vaagereita. Mitäs sulla oli mielessä tän ottelun suhteen? No, yritän nyt voittaa sit, et en mä tiedä. Eli mikään hirveen hyvä tästä peliskumskaan, mutta toivottavasti. Aika nöyrää kyllä, 3 liigamestaruuden veroisesti tulee sieltä vaan tilitystä, huhhuh. Kyllä se on ihan hyvä asiakin lähteä semmoisella mentaliteetillä näihin peleihin, koska yleensä jos vähän ajattelee liikoja, niin sitten sieltä saattaa aliarvioida vastustajaa, mutta mä oon jostain syystä saanut semmoisen aspektin niin kuin näihin peleihin, mitä mua vastaan pelataan, että jotenkin mua vaan ei jostain syystä vaan voida aliarvioida, jotenka siksi mulla on aika kovaa meininkiä aina näissä peleissä, ja se meinaa tästäkin kyllä kovaa peliä, kun 50 tonnia tuli linjalla. Varmaan en tiedä, katoitko sä tämän mun tiimin ennen matsia? Tai joo, katon. No niin, sä tiedät jo, että mitä on luvassa niin kuin siitä. Mitä mä ostelin näitä pelaajia tuossa totyn aikaan? Kuinkas pitkän matkan takaa sä oot ollut katsoja listalla niin sanotusti mun videoiden suhteen? No mä aloitin tossa syksyllä katsomaan. Kuulostaa aika hyvältä ajoitukselta kerta kaikkiaan. Kyllä sä sitten tiedät jo vähän mun pelityyliä ja semmoista, mitä tästä on odotettavista. Joo. No sehän siinä on sitten vielä parempi, että mulla ei oikein mitään etulyöntöjä asemaa tässä näin. Ensimmäisiin hyökkäyksiin aggressiivisen oloisena, ainakin ton sun puolustustaktiikan suhteen. Joo. Kaukovetoja, ei noissa ole mitään vielä. Katsotaanko peli etenee, kun sä pääset ekaan hyökkäykseen. Mitä sä aiot tehdä? Sun jätkelle riittää virtaa vielä tässä vaiheessa. Mokin kustat sopi suoraan vaihdossa, mutta ei saanut kiinni. Snipe. Yes. Kyllä lähti kovaa Kuznetsovilta tuo. Huhhuh. En oo kyllä tolle puolelle. En mä siis yleensä räpylälle snaippaa, kun se on niin paljon helpompaa snaippaa kilvelle, mutta joka tapauksessa peli avattu tästä. Bossi nyt ei saa. Duchesne, mun jengi lyhin pelaaja, sulla Myers, jengin pisin pelaaja. Lämäri syöttö ei mennyt sisään. Kato, kun toi Wheeler on ihan yliaggressiivinen, taklaa täysin vaan ohi tosta äijästä. Oi, sieltä kääntölämäri, huh. Seuraatko sä oikeet lätkää? Oikein. Joo, seuraamme jonkun. Niin, että en mä tiedä, mikä fani sä oot, mutta tota 7. välierää kattoo kyllä ihan vaikka ei oliskaan fani, että mä menen sitä kattoo tästä. Ja sitten tän matsin jälkeen menen Hoffman nopeesti, kierrät sitä maalia. Ai, maaliko sieltä tulee? Osuit tolppaan? Kiekon, niin, melkein. Siihen se jäikin. Kato Wheeler. No niin, Wheelerin ryntäyksestä heti. Taas näkyy taas 7-5 kurinalaisuus. No ei.
purelaisuus oikeasti vaikuta niin paljon. Täysillä märi siitä vaan. No nyt pitäisi varmaan pyrkiä irti kiekosta. Ja melkein PM. Eka erä pukkarmaaleja kenties ei tullut ihan. Mä oon kyllä nähnyt noita lämärihommeleita kyllä aikaisemminkin vetävä just tuolta etäisyydeltä. Kyllä ne treeneissä toimii, mutta itselle ei vaan päähän vielä välätä sitten varsinaisesti gameplayissa sitten käyttää niitä. Aika tasainen, sä veit kuitenkin tuon hyökkäysalan ja sä pääsit pyöriin ihan kunnolla siellä. Tosi sulla oli se yksi ylivoima vähän avittavana tekijänä siinä vielä. Just siitä niin... Taas huono kulma tommoseen meininkiin. Ei kysi, pitää olla just se tietty asento, että pystyy lataa semmosen kunnon vedon. Muuten se ei aina lörtsyks. Niin kuin tästäkin näkyy oikein. No niin, se olisi melkein Bishopille tullut jo siitä, niin mut eipä. Kyllä on tiukkaa. Mä koitan pitää sua mahdollisimman hyvin irti paikoilta. Mut sit kun mä sanon että näin, että no niin, olenpas pystynyt pitämään sut hyvin pois paikoilta tässä pelissä tähän mennessä, niin sitten heti seuraava veto on tyyliin maali. Ville, mitä sä teet? Niin, niin. Taas. Ei avaaks toimi. No. Oi! Ei saa. Haaah! Oi. Yksi. Nostit mailaa just kun olin syöttämässä siinä, niin se meinasi sitä, että eipäs menekään, vaikka siellä on Bishop. Kukas kootsi tää? Puhukaa tää jostain fyysisyydestä. Joo, mä arvasin jo fyysisyys ihan varmasti. Boostautuu äijät, niin aggressiivisuus boostautuu, niin... Niin, nyt näytti jo hyvältä tuo snaippi niinku itsessä. Ja sitten sit oli kyllä pakko ottaa jää. Se olisi kyllä nyt näytti jo hyvältä snaippi paikalta tossa noin. Ja jatkuu. Lörtsyjä taas. Kyllä tiukkaa. Toinen erä loppupuolella jotain tiukkaa yhtä nollaa mennään. Tuossa pitäisi näistä YV:istä kyllä rankasta, koska ne on niin optimipaikkoja. Niin, nyt mä saan myös kiekon riston täältä. Oi! Lämäri syöttä maali Kuznetsovilla. Nyt on kyllä pakko pistää tää videolle, tää on kyllä niin hieno. Mut hei, ei sun tarvi siellä nyt tästä 2-0 vielä surkutella. Ei oo ollut ainakaan mitään PM:iä vielä, että jos siitä lähdetään. En oo tehnyt ikinä muistaakseni tommoista lämäri syöttä maalia, mikä niinku tulee niinku silleen, että se toinen äijä, joka on ohjaamista, niin se ei oo niinku suoraan sitä kiekkoa vasten ja suoraan niinku näyttää semmoiselta flegmaattisen jököttävältä siellä ei oo sitä vastaanottamasta kiekkoa valmiiksi. Ei semmoista. Ai, sieltä tuli kato heti. Mun ei kannata söpötellä täällä niin paljon, että se taas jää tähän, että vähän keskittyminen, mutta ei. On mä nyt siinä keskittymisen varmaan, että 550 videon kokemuksella vähän paremmassa luokassa kuin muut, mutta joka tapauksessa se nyt ei tietysti oo vielä mikään ratkaiseva tekijä. Lisää. Pomppii taas. Myers menettää. Ja sit ottaa heti jäähy. Ai. Sä kuitenkin ykkösdivarissa oot sen 3 mestaruutta voittanut, ja sä tiedät jo mitä kovat pelit on, mutta osaatko kuvailla sieltä? Oi, se oli kyllä. Niin, osaatko kuvailla jännitystä verrattuna sitten näihin muihin normidivarimatseihin tässä? Joo, no on tää paljon jännittävämpi kuin mikä... Kyllä se mullekin on, kun tietää, että tässä on siis oikeasti tämä vaakeri on sinällänsä, vaikka siinä on tietysti se mahdollisuus, että voi menettää aika paljon, niin kyllä tästä tulee semmoisen, nostattaa semmoisen fiiliksen, myöskin sitten viihdearvo on paljon kovempi kuin mitä ihan normimatseissa on, niin kyllä se ymmärtää, miksi yleisö on välttämättä niin paljonkin kiinnostunut tästä, ja yleisestikin, että tämä on vasta 3. vaakeri kuitenkin, sitten, että se edellinen osa 11 oli myös, mutta YV jatkuu vielä. Katot pakki, vähän epätarkemmat vedot siellä. Ykkösketju on vähän väsynyt. Peruutanpa salas tästä pikkuhiljaa. Olipas tykki muuten. Pääset 3-1 nopeilla syötöllä. Bishop! Ei vieläkään. Pomppii vielä jatkuvasti. Siellä Niederreiterin keskellä ei mene sekään. Ohjat Niederreiterin 8-9 taklaaminen. Säälittävä töytäsy. Oliko junttilämäri? Pakkoseks? Lisää! Sä tiedät, että ne menee, kun niitä tarpeeksi koittaa. Juu, se on niin käsittämätöntä. Oi, pomppii. Oi, kun lähti kaukaa.
Kyllä lähti hirveen kaukaa. Kun lähtee noin kaukaa, niin sitä miettii siinä, että en mä nyt tiedä, pitäisikö toi mennä, jos lähtee oikeesti noin kaukaa. Siinä. Ei pääse edes pois alueelta. Pakko ottaa jää. Aikalliset. Aikalliset tulille. Nyt mä takun sen viilerin ohi. Mut kato, eksplaanimailla puolustus- ja puolustustietoisuus riittää taas. Ai, tai jos pitänyt. Ratkaisu, sanoisin näin. No joo, oli. Nyt se meni, sit se kilpisnaippi. Kyllä se menee, kun sitä tarpeeksi yrittää. No oli toi nyt ehkä joku 8 yritys tässä pelissä, niin... No niin. On tää kyllä. On tää kyllä kovaa. Siellä vielä on se syöttöpaikka ja sä... No niin. Hitto, ei auta enää kyllä. Kyllä sitä on joskus tossa ajassa 2 maalia tehty, mutta en mä nyt tiedä nytten, kun mä voitan tää aloituksenkin tästä vielä. Koitan vaan tuoda... No niin, mun suunnitelma oli, että tuon sen kiekon niinku täysin siihen toiseen päätyä ja sitten pidän sitä siellä, mutta ei. Ei nyt. Routine play niinku... Selostajakin sanoin, että tuun täältä vielä heittäytymällä. Ei nyt siihen heittäyty. No ei enää. Ja vielä viimeinen purku. Kuitenkin tiukka peli 2 maalin erolla. Joo. Vaan kuitenkin. En mä tiedä, sun arvioitu ykkösjuoren voittoprosentti oli 54, että semmoista, mitä se Kalevin kebappi oli, sillä oli 7-4 jotain ja se peli päättyi 11-1, että huonommekin voinut mennä. Ja kyllä tässä tuli tiukka peli tässä niinku, sä veitto hyökkäys alle ajan, sulla oli enemmän YV-paikkoja, aloitusvoitot aika tasan, taklaukset tietysti jyräys. Mut siinä oikeastaan tämä pelin koko kuva loppujen lopuksi. Gustav Kessler Lasic. Oli tosi mukava, että pääsit tänne ihan juttelemaan reaaliaikaisesti. Sä olit vasta toinen, joka niin teki silleen, että se kuuluu sitten oikeasti sitä sillä videollakin, koska mä nyt tosiaankin sähläsin ekat 10 osaa silleen amatöörimaisesti, että ei mitään oikein kuulunut. Niin. Varmaan sanon tässä, että kiitos pelistä ja mä laitan sulle, mä laitan sulle ne kapteenikortit. Näkemiin tältä erää. Kyllä nämä on kovia pelejä. Kyllä oli kunnioitettava vastus jälleen kerran ja siitä niin Popov plus 50.